Noniin. Mennä vaan tuossa korppiin. Hei. Sano sit. Niin päästiin. Ei helvettiä. Pure vaan. Pure vaan. Koita pureskella ihan rauhassa. Kyllä se tuska sieltä tulee. Äläkä juosta maitoa heti, vaan annatte ruveta polttaa ensin. Se ei vielä polta. Ai vittu. Älä juo vielä. Älä juo, anna se nyt polttaa Ai vähän. vittu. Älä hei. Kuuntele. Älä juo nopeasti sitä maitoa, jos tulee huono olo. Ai saatana. Meni yllytyshullu sitten Ai syömään. vittu. Hei, Juo liian nopeasti. kuuntele, älä juo liian nopeasti. Joo. Sit voit lähteä kävelemään sinne metän reunaan, mä huomasin sen jo. Ei saa. Se olisi nopea tapahtuma. Onks hyvä mieli?